sikakiva, kun meillä on illalla se yökoulu. Niinpä me ollaan suunniteltu sitä ihan sikakauan. Niin ollaan, mutta soittakaa sit mulle, kun tuutte hakemaan illalla. Joo, nähdään illalla. Juu, nähdään, moikka! Moikka! Eikö se ole kivaa, kun on tää yökoulu? No en mä nyt tiedä, kun mua vähän pelottaa. No mikä sua siinä niin pelottaa? No kun mä en oo vielä, tuo on eka kerta, kun mä oon yötä pois kotoa. Ei se mitään. Opetu katto äkkiä! Mitä? Ei se oo enää täällä. Niin olis tää joku vitsi vai? Ei! Mitäs te haluaisitte tehdä nyt ennen kuin mennään nukkumaan? Kerrotaan kauhutarinoita. Joo! Ei tarvitse mennä nukkumaan vaan. Nössy! Ootteko te kuullut sen painajainen yökoulussa? Kerro se! Ei, mitä järkeä? Miksi me voitais vaan mennä nukkumaan? Kello onkin jo tosi paljon, eikö mennä nukkumaan? Ei vielä. No niin, kaikki menee nyt hammaspesulle. Yes. Herra, missä Jouni on? Mihin se on lähtenyt? Lähdetään etsiä sitä. Joo. Missäköhän se Jooni on? Ei se nyt ainakaan tyttöjäisessä voi olla. Ei niin, eikä se ole kyllä täälläkään. Niin. Hei, missä Joni, Mauri ja Samuli on? Lähdetään etsimään. Se oli vaan unta.